Heippa! Mä haluan kertoa teille nyt tuotteista, jotka meidän perheessä on päivittäin käytössä. Nämä Foreverin aloe vera tuotteethan sopii ihan koko perheelle vauvasta vaariin. Ja meidän perheen ykköstuote ja suosikki on tämä aloe vera juoma. Foreverillähän aloe verat viljellään ihan ekologisesti ja kun ne käsin korjataan, lisätään mukaan vaan luonnon omia stabilointiaineita, jolloin aloe vera pysyy tuoreena. Tämä aloe vera juoma on semmoinen meidän perheen ja kaikille ihmisille suosittelisin sitä sellaiseksi ruokavalion pohjaksi. Ihan osa sitä päivittäistä ruokavaliota. Mä voin nyt tänä päivänä hyvin, mutta haluan voida myöskin tulevaisuudessa. Et siksi meillä käytetään tätä. Tämä keltainen pullo on maailman myydyin pullo ja ihan maustamatonta aloe veraa. Mutta sitten jos haluaa pikkusen enemmän makeutta, niin meidän perheen lasten suosikki on tämä, mihin on lisätty karpaloa ja vihreitä omenaa. Sitten löytyy myöskin vielä persikanmakuinen, mikä on ehkä vielä pikkusen makeampi. Voisi sanoa, että aloe vera on sellainen ihmisen moottoriöljy ja kun me voidellaan itseämme hyvin, niin sehän heijastuu myöskin ulospäin. Eli tätä mä suosittelen kaikille lämpimästi. Foreveriltähän löytyy paljon hyviä tuotteita ja tässä on vain muutamia niistä suosituimmista. Moni tietää, että aloe veraa on tuhansia vuosia käytetty rauhoittamaan, viilentämään ihoa ja tämä kellykeeli onkin ykköstuote siihen. Meidän voiteistahan pohjana on aina se puhdastuore aloe vera, joka täällä pullossa on. Eli nämä tuotteet eivät pohjaudu veteen. Kelly on sellainen tuote, että kun saatte liikaa aurinkoa, sattuu naarmu, nirhama, lapsille joku muksahdus, niin tätä voi laittaa ihan kaikkialle. Iholle ja limakalvoille viilentämään ja rauhoittamaan. Voi käyttää myös kosteusvoiteena tai hiuskeelinä. Eli semmoinen tuote, mikä joka perheessä pitäisi olla. Sitten kun alkaa tulemaan talvi ja iho vähän kuivuu, niin maailman paras kuivan ihon voide on tämä propolisvoide. Aloe veran lisäksi täällä on muun muassa mehiläiskittivahaa, joka on ihana luonnonaine sekin. Eli kuivat kädet, halkeilevat kantapäät, voi laittaa yövoiteeksi, missä tahansa se iho on kuivaa. Myöskin erinomainen pakkasvoide, koska tämä on vedetön voide. Eli kuivalle iholle, koko perheelle ja myöskin vaikka sinne koiran anturoihin, jos ne kuivuu talvella. Sitten on meidän ihana Heat Lotion, lihaskeeli, jossa ei ole mitään käyttörajoituksia. Tämä käy myös raskaana oleville, lapsille ja pitkäaikaiseen käyttöön. Ei tarvitse pitää taukoja. Tekee lihaksille tosi hyvää, rentouttaa ihanasti. On se niska, hartia, seutu tai pohkeet. Missä tahansa teillä on rentoutuksen tarvetta, niin tätä voi laittaa. Tässä on myöskin eukalyptystä ja mentoolia. Eli tämä voi vaikka vähän hieroa tuohon rinnalle, niin nenäkin pysyy hyvin auki. Loistava koko perheen tuote sekin ja voi laittaa esimerkiksi sinne hevosen jalkoihin myöskin. Tässä on meidän ihana hammastahna. Eli Foreverilta löytyy mahtava vaihtoehtotahna, joka on fluoriton. Moni tänä päivänä kiinnittää huomiota siihen, että ei halua fluoria sinne omaan elimistöönsä. Ja niinpä meidänkin perhe on nyt yli 5 vuotta käyttänyt tätä tahnaa. Aloe vera on todella ihana, koska sen lisäksi, että tämä hammastahna pesee meidän hampaat todella puhtaaksi, niin se pitää myöskin ne ikenet kunnossa siellä suussa. Eli se on myöskin äärimmäisen tärkeää. Tämä käy kyllä myöskin hyvin vaikka hopeen kiillotukseen. Sitten on tämä meidän pikkulipsi, jota te voitte käyttää ihan kaikkeen. Sen lisäksi, että tämä on huulivoide, tämä käy silmän ympäryksille, kynsinauhoille, hiusvahaksi, kenkälankiksi, niihin naarmuihin ja nirhamiin. Eli todella monikäyttöinen tuote. Tässä todellakin näitä meidän suosituimpia tuotteita. Jos haluat kuulla tuotteista lisää, ota rohkeasti meihin yhteyttä.